Tervetuloa perjantai-jakson pariin. Kiitos kun olette täällä. Mitäs? Mitäs kuuluu? Samaa kuuluu kuin viime jaksossa. Mitäs kuuluu kukkuluuruun? Samaa kuuluu kuin viime jaksossa. Joo, meillä on nyt tämmönen äänityspäivä tässä, niin eipä tässä nyt ole viimeiseen tuntiin ehtinyt mitään tapahtua. Ei ole mitään muuta kuin, että en päässyt Iisak Eliotin lippuja ostamaan etuohjelman kautta. Siellä on joku huoltokatko Elisalla. Damn it. Ei mulla kyllä siis se olisi rahaakaan, mutta... Kyllä nyt aina yhdelle keikalle. Kyllä nyt aina yhdelle Iisak Eliotin keikalle rahaa löytyy ja viime viikolla sain Pitbullin keikalle liput, että... Siis toi on oikeesti suoritus. Ai vitsi, meikäläisen loppuvuosi tulee olemaan niin... Lauri Haavin keikka, Pitbullin keikka, jos mä saan sen Iisak Eliotin vielä siihen, niin se on niinku meikäläisen niinku loppuvuoden pelastus. Pelkkää keikkailua. Milloin me aloitetaan keikkailua? Yeah. Puhutaan tosiaan ulkonäköpaineista ja kauneusihanteista ja niihin liittyvästä suorituspaineesta. Ja tosiaan jatketaan sitä aikaisemman jakson aihetta tälleen vähän eri näkökulmasta. Eri vinkkelistä. Eri kulmasta, joo. Ja me voitaisiin ihan aloittaa, että mitä ne kauneusihanteet niin oikeasti on. Ja että kuka niitä määrittelee, että kuka määrittelee mikä on kaunista ja niin kuin miten kauneusihanteet on muuttunut viime aikoina. Haluatko sinä kertoa? Koska kauneusihanteet eivät ole siis pysyviä. Niin, no musta tuntuu, että nykyisin ne kauneusihanteet pyörii aika lailla siellä niin kuin somessa. Ja sieltä niin kuin tulee sitä, että miltä pitäisi niin kuin näyttää ja mikä nyt on silleen, niin kuin mikä on kaunista ja mikä niin kuin, mihin muottiin pitäisi mahtua. Mutta toi on silleen, nehän on myös kulttuurillisia kauneusihanteita. On. Toisissa kulttuureissa ihannoidaan toisia piirteitä kuin toisissa. Ja no ehkä se niin kuin, kyllä se some ja se niinku se niinku siellä se. Ja julkisuuden niinku julkisuuden henkilöt, jotka on paljon esillä. Kyllä. Mä sanoisin, että se some on se isoin paha. Niin. Some on isoin paha ja niin. jokainenhan itse määrittelee sen, että mikä on kaunista. Niin ja mikä se oma ihanne on, mihin itse vaikka pyrkii Kyllä. tai mikä on niin kuin omaa silmää miellyttää. Kyllähän ne kauneusihanteet muuttuu joka vuosi. Niin se riippuu tosi paljon ihmisestä, minkälainen on jokaisen oma kauneusihanne. Niin kyllähän ne muuttuu niinku ihan henkilöä vaihtaen. Mitkä tai trendit silleen, pyörii somessa. Ja... Kyllä, mitä yhteiskunta asettaa raameja. Se vaikuttaa tosi paljon. Vaikuttaa. No minkälainen on sun kauneusihanne? Minkälaisia kauneusihanteita sä niin kun... Musta tuntuu, että ne on muuttunut myös itselläkin tietenkin tosi paljon viime, niin kuin ihan lähivuosinakin. Mulla muuttuu mielipide siis koko ajan. Niin se on vähän vaikea pysyä kärryillä. Mut silleen ylipäätänsä mä ehkä ihannoin semmoista, ei niinku ole välttämättä mitään, siis tykkään siitä, että niinku näyttäisi sporttiselta ja tälleen niinku, mutta ylipäätänsä se, että voi hyvin. Niin, ihannoin semmoista kokonaisvaltaista hyvinvointia, että se ei välttämättä tarkoita mitään ulkonäöllistä niin kuin piirrettä. Tietenkin on myös semmosia, niin kuin, on ihmisissä semmosia piirteitä, mihin vaikka niin kuin itse katsoo, että vau, niin kyllä. Vitsi minkä näköinen. Mutta semmoinen siis ihannoin sitä, että ihminen voi hyvin. Ja näyttää siltä, että on itse tyytyväinen itseensä. Ja itsevarma. Itsevarmuus. Että ei ole sellaisia sellaisia ns. Pinnallisia asioita tai tämmöisiä, mitä ihannoin. Siis totta kai on myös on ihmisiä, just kenen kohdalla on silleen, että vitsi, että toi on kaunis tai komea tai noin. Mutta siis ihannoin semmoista itsestä huolehtimista, jos näin voisi sanoa. Mikäs sinulla? No minä on aika lailla sun kanssa samoilla linjoilla. Että totta kai on niitä tiettyjä joitakin juttuja, mitä tai tietynlaisia ihanteita, mitä yhteiskunta meille asettaa ja some just asettaa. Ja näitä trendejä sun muuta. Että totta kai niitä aina silloin aika ajoin, mutta pääosin just se, että ihminen voi hyvin henkisesti että fyysisesti. Ja se pystyy näyttämään ulospäin, että se voi hyvin. Että se on itsevarma ja
No, hyvinvoiva ihminen. Se niin kun, oikeastaan se on niin kun se, mitä itsekin tavoittelen tällä hetkellä omassa itsessäni. Niin. Että vaikka onkin niitä tiettyjä raameja, että pitäisi näyttää joltakin tai joku asia trendaa, että näytät tältä, niin totta kai niin kuin haluaisi kuulua siihen niin kuin porukkaan, joka omasta mielestä näyttää niin kuin paremmalta, tai jos ei niin kuin itse koe itsestään, niin kuin, että on vaikka hyvän näköinen tai menee siihen tiettyyn muottiin, mutta sitten kuitenkin niin kuin pääosin se, että voi hyvin ja on ne hyvät elämäntavat ja niin kuin se elämä on mielekästä ja niin kuin pystyy olemaan itse varma ja niin kuin näyttämään sen muille, että hei, mulla menee ihan helvetin hyvin, mä näytän hyvältä ja mä pystyn rokkaa sitä, minkälainen mä oon. Niin. Et lähinnä ehkä sellaista, että jokainen määrittelee ne itse, mutta siihen vaikuttaa tosi paljon just sometrendit, yhteiskunnan paineet, tämmöiset. Ja sitten niinku myös sukupuoleen liittyy, että en mä nyt koe mitään miesten trendejä mitenkään niinku semmosena, että mä ihailisin mitään semmosia tai muuta, että niinku naiset yleensä niinku just niitä naisten juttuja ja miehet sitten, mistä puhutaan tosi vähän, mitenkä miehet kokee niinku mitään. Niin, ja siis kyllä itsekin niinku huomaa, vaikka just on niinku veljiä ja tolleen, mutta ei ole tullut niinku keskusteltua miespuolisten niinku, tai miesoletettujen kanssa niinku siitä, että minkälaisia ulkonäköpaineita he kokee, koska kyllä minä koen, että yhteiskunta on niinku vähän niinku silleen, jotenkin naisten ulkonäköpaineista puhutaan paljon enemmän. Puhutaan paljon enemmän ja jotenkin naisia myös arvotetaan niinku sen ulkonäön niinku perusteella. Ja minä ehkä niinku, en nyt halua niinku vähätellä mitenkään niinku miesten kokemia ulkonäköpaineita, mutta kun tyttöjä ja naisia niinku pienestä asti se on aina, että oi vitsi, sä oot kaunis ja niinku kiinnitetään huomioon tämmöisiin niinku ulkoisiin asioihin. Niin, eikä sitten vaikka siihen, että vitsi sä oot taitava tai vitsi sä oot fiksu. Niinku siis tämmöisiä asioita, että ne niinku pienestä asti se kasvatus on ehkä ollut sellaista niinku ainakin omalla kohdalla, että sitten on niitä ulkoisia tekijöitä. Niinku. Niinpä. Ja se on sitten johtanut tietynlaiseen haitalliseen käyttäytymiseen. Niin, näistäkin asioista niin saa just paineita yhteiskunnalta ja saa myös niitä läheisiltä. Ja esimerkiksi niin kuin vanhemmalla sukupolvella on niin kuin, olen itse törmännyt siihen, että kommentoidaan esimerkiksi miltä toinen niin kuin näyttää, että no, sulla on vähän pyöreyttä tullut, että pitäisikö sun nyt sit vähän vähentää syömistä tai tämmöisiä niin kuin juttuja, että oi kun sinä oot niin kaunis, kun sinä oot noin hoikka ja mut kun se on, että kun he ei ymmärrä sitä samalla tavalla, että toi kyllähän on se triggeröi ja varsinkin sitä kuulee lapsesta asti, niin se niin vaikuttaa tuonne mieleen. Totta kai se vaikuttaa. Että jos niitä ulkonäöllisiä piirteitä niin kun, koko ajan vaan spekuloidaan ja puhutaan, että jos vaikka harrastaa urheilua, niin hyvä suoritus, joo, mutta niin kuin, voitko sä olla urheilija, jos sä oot vähän, niin kuin, vähän isompi kokoinen tai silleen, niin kuin, että tommosiakin niin kuin keskusteluita on ollut ja niitä niin kuin, käydään siellä lapsuudessa tosi paljon. Mutta on ollut myös tosi paljon sitäkin, että huippu-urheilijat, tosi kauniit näyttävät naiset, että kun he niin kuin laittautuu sinne kilpailuihin, näyttää upealta, niin sitten heidän urheilusuoritusta taas niin kuin vähän niin kuin väheksytään sen takia, kun miltä he näyttää. Se niin kuin menee ehkä puolin ja toisin. Menee ristiriitaisesti, mutta niin kuin, kyllä se niin kuin vaikuttaa omiin paineisiin ja omiin kauneusihanteisiin ja käyttäytymismalleihin ja kaikkeen se, mitä esimerkiksi siellä niin kuin lapsuudesta asti on niin kuin kokenut ja kuullut. Eikä välttämättä se, että itselle on puhuttu, vaan ehkä sekin, että minkälaisia niin kuin käyttäytymismalleja on esimerkiksi saanut niin kuin läheisiltä ihmisiltä. Et esimerkiksi, no mulle ei ole isoveliä tai isosiskoa, mutta kyllä mä veikkaan, että mun pikkusisarukset on saanut musta tai mun omasta huonosta ulkonäkö, mikä se on? Itsekriittisyydestä, niin varmasti niin kuin vaikutteita ja sitten niin kuin se vaikuttaa niin kuin pahasti. Itse kokenut tai niin kuin itse saanut niin kuin, näitä paineita siitä, että kun mun läheiset ihmiset on puhunut. Kyllä mä niin kuin kuulen edelleen välillä, että
no mitenkä joku on nyt jollakin dietillä tai nyt pitää katsoa, sitten ei syö niinku karkkia tai ihan niinku lapsenakin on ollut sitä, että niinku nyt sitten syödään pelkkää perunaa ja sitä niinku ruokitaan meille nuorille jo ihan pienestä pitäen jollakin tavalla, vaikka ei niinku tarkoitettaisi sitä. Niin se on tosi vaikeeta. Tosi harvoin se on tarkoituksellista, mutta se on taas se, että minkälaisen kasvatuksen vaikka meidän vanhemmat on saanut ja heidän vanhemmat on saanut. Se aika on ollut tosi eri. Että kyllä se on nyt niinku huomaa sen, että kuinka vaikka somessakin vaikka tulee vastaan jotain, niin kuin, missä nuoret äidit esimerkiksi puhuu siitä, että kuinka he haluaa puhua lasten kuulen itsestään vain niin kuin positiivisesti. Ja tälleen, niin kuin, vaikka ei tuntisi itseensä itsevarmaksi tai olisi täysin tyytyväinen, mutta ne ei halua syöttää lapsille niin kuin pienestä asti sitä, että joo, että no äiti silloin aina kun mä olin pieni, niin vaan haukkui itteensä ja moitti itteensä ja hyvin vitsi, että nyt roikkuu tuo ja tää ja ei ole hyvin ja pitää tehdä asioita sen eteen. Niin toi on tosi niin kuin, ihanaa ja mä toivon, että se niin kuin, myös niin kuin, jatkuu tolleen ja niin kuin, tää, kaikki ihmiset niin kuin, siis pitää niin kuin, oikeasti oppia hyväksymään itsensä semmosena mitä on ja sen takia on myös tosi tärkeää mun mielestä ollut, että enää vaikka niin kuin, on vaikka tullut plusmalleja ja erinäköisiä Joo, ei silloin kun me ihmisiä. oltiin vähän silloin kun me ollaan oltu niinku alakouluiässä, niin kaikki mallit oli saatana semmosia niinku Victoria's Secret supermalleja, että niinku ei ollut plus size kokoja melkein ollenkaan niinku malleina. Mieti, jos toi on niinku myös sitä, kun me ollaan oltu pieniä, mutta mitäs kun meidän vanhemmat on ollut pieniä, niin sehän on ollut vielä enemmän. Niin kun ihannoitu sitä, että mallit on ollut just tietyn kokoisia ja on niinku pitänyt olla tietyn pitkä, tietyn laiha ja niinku kauheita sanoa, mutta varmaan myös ihan tietyn värinenkin ihminen. Että se on ollut, mä just itse asiassa kuuntelin, mä en muista mikä se malli oli mitä puhuttiin, mutta se oli just niin kuin ensimmäisiä just tummaihoisia malleja, kuinka paljon enemmän hänen oli pitänyt tehdä töitä sinne, että se pääsee ylipäätään sille alalle versus sitten niin kuin valkoisen. Kyllä, niin. Mutta onneksi siis nykypäivän tämä asia on nyt niinku paljon paremmalla tolalla. Niin, koska noi on sellaisia asioita, että sä voi vaikuttaa. Et voi vaikuttaa sun pituuteen, sun niinku etnisyyteen. Voi vaikuttaa mihinkään silleen, jota sä oot niinku ihan syntymästä asti niinku kantanut itsessäsi. Niinpä. Tai niinku silleen. Niin, ja meilläkin niinku, vaikka meidän ihanne nyt olisi, tietenkin nykyisin voi tehdä mitä vaan oikeastaan tämmöisiä esteettisiä toimenpiteitä ja kaikkea, mutta jotkut piirteet on semmoisia, että voi vaikuttaa niihin. Ei niin. Niin se on ihan turhaa moittia itteensä sellaisista, niinku, että pitäisi vaan niinku oppia, mun mielestä jokaisen pitäisi oppia hyväksymään ne omat erityispiirteensä just semmoisena kuin ne on. Totta kai sitä painetta niinku tulee ja vaikka välillä haluaisi niinku just ajatella, että vaikka niinku lapsuudestakin, että en mä ole välittänyt niistä kommenteista, mitä mulle on sanottu. Mutta kyllä ne aina, vaikka siinä hetkessä ei tuntuisi miltään, niin kyllä se sitten niinku, kyllä ne kun ne kasaantuu, niin sit huomaakin, että kyllä ne oikeasti tuntuu. Kyllä ne tuntuu ja tässä vaiheessa mä haluan sanoa, että jos tämmöiset keskustelun asiat niin triggeröi, niin älkää kuunnelko, että me puhutaan todennäköisesti omasta kehonkuvasta tässä ja semmosesta, mitenkä noi lapsuudessa kuulut jutut esimerkiksi tai minkälaista niin kuin, paskaa meille on syötetty yhteiskunnassa niin kuin koko meidän elämän ajan siitä, minkälainen pitäisi olla, että niin kuin olisi täydellinen ja sopisi muottiin, niin puhutaan varmaan siitä, minkälaisia vaikutuksia silläkin on. Mahdollisia, no mulla on ihan henkilökohtaisesti ollut syömishäiriötä, niin jos tämmöinen asia on sulle arka aihe, niin poistu täältä, jos et kestä kuunnella. Ei haluta kenellekään mitään pahaa mieltä tai mitäänkään ahdistunutta olotilaa. Olisi pitänyt ihan alkuun laittaa tää trigger warning. Ehkä editoin sen siihen ihan alkuun vielä. Tai laitan ihan siihen kuvaukseen sitten. Mutta tosiaan mahdollisesti tämmöisiä asioita käydään läpi niin ennen kuin nyt sinne asti siirrytään. Niin. Yeah. Mutta olet tervetullut jäämään, jos kykenet ja haluat jäädä kuuntelemaan kanssa. Halutaan kuitenkin puhua suoraan ja semmoisista asioista, mitä just itse on kokenut ja mitä on käynyt läpi, niin turhaan niitä sitten mennä niin kuin kaunistelemaan. Puhutaan asioista silleen, miten ne on.
Ja just kun puhuttiin tuossa tiistain jaksossa siitä niinku suorittamisesta, niin kyllä se, niinku, kyllä se on vaikuttanut niinku se suoritusajattelu myös niinku ulkonäöllisiin asioihin, niinku vaikka siihen, että pitää, pitää treenata ja syödä tietyllä tavalla, että saavuttaa sen tietynlaisen vartalon ja on jotenkin sosiaalisesti hyväksyttävä ja saa sitä validaatiota siitä ulkonäöstä, kun näyttää tietyltä, on tietyn kokoinen ja tekee niinku asiat tietyllä tavalla. Itellä niinku on just pitkä syömishäiriötausta, joka sitten on niinku ehkä se on niinku lähtenyt siitä vertailusta niinku ekana niinku urheilun puolelta tai silleen kun on harrastanut tavoitteellisesti kilpaurheilua ja siellä sitten aina ajattelin, että mä en voi olla urheilija, jos mä en näytä tietyltä ja verrannut sitten muihin, että sitten mut otetaan vaikka tosissaan, kun mä oon tietyn näköinen ja tietyn kokoinen ja näin. Ja sitten on tullut niinku se seinä oikeasti jossain vaiheessa vastaan, että jos mä nyt niinku jatkan tätä rataa, niin ne suoritukset, kyllä sä alat rajoittaa ittees ihan niinku järjettömiä määriä, niin ei sun suorituskyky pysy samalla tasolla. Se niinku vaan romahtaa. Niinpä. Et se niinku mun mielestä on sen takia on tosi tärkeää, että niinku urheilijatkin on puhunut siitä just ravinnon merkityksestä ja omasta kehonkuvasta ja semmosesta niinku, että huomaa, että siellä on käyty läpi ihan samoja asioita. Niinku ihan huippu-urheilijat on käynyt läpi samoja asioita. Ja just se, että kuin hienoa se on, että miten painotetaan niinku urheilijana sitä, että sitä riittävän niinku ravinnon merkitystä ja sitä, että niinku ulkonäkö ei tee susta urheilijaa. Et ne on sitten ne tulokset, mitkä puhuu puolestaan, mutta se niinku turha semmoinen paine siitä, että pitää nyt näyttää samalta kuin nuo muut tuolla lähtöviivalla, että mä voin että mut otetaan tosissaan. Tuo on ihan naurettavaa. Anteeksi, minulla tuli hikka. Mutta joo, että kun se voi muuttua sellaiseksi niinku projektiksi. Kaikki mitä sulle niinku syötetään, kaikki mitä me aivoihin syötetään. Mä nyt lainaan PFF-podia. Siellä puhuttiin tästä. Niin siellä just sanottiin, että kaikki mitä sä syötät sun aivoille, niin aivot uskoo sen. Niin. Ja se on just itselläkin se ehkä niinku se lähti siitä, että se oli aina, että okei, että nyt niinku 2 kiloa ja sit mä oon tyytyväinen. Ja sit kun se menee niinku lähtee niinku ekana se oli sitä, että niinku äärimmäinen semmonen niinku terveellisyyden tavoittelu. Kyllä. Ihan järjettömät treenimäärät, mitkä oli jo siis valmiiksi korkeat, koska oli urheilija ja harrasti tavoitteellisesti urheilua. Mutta siihen vielä piti sitten lisätä niitä treenejä. Ja sitten semmoinen äärimmäisen niin kun kaikki ns. Epäterveelliseksi mielittynyt pois. Ei voi syödä. Ja sitten semmoinen se, että mahdollisimman niin kun jotenkin niukasti täytyy. Ja sitten se oli aina, että joo, 2 kiloa pois, sit mä oon tyytyväinen. Sitten kun se tapahtuu, niin sit vaan vielä vähän. Sitten tuli semmoinen jatkuva niinku kierre. Jep. Ja sitten kun ihmiset niinku ympärillä huomasi sen, niin sitten tulikin niitä kehuja. Niin sehän vaan ruokkii sitä. Joo, sehän ruokkii sitten, että ei vitsi, että mä oon nyt niinku hyvännäköinen. Niin, tai silleen, että nyt mut huomataan. Nyt mut huomataan ja mä saan sitä huomioon ja tämmöstä. Mut kyllä se niinku, mulla on tosi paljon samanlaista kokemusta. Mä oon harrastanut yleisurheilua ja pääasiassa kisannut niinku juoksussa silloin. Mä olin ala-asteella ja sitten jatkoin sitä yläasteella jonkin aikaa, kunnes sitten tää seura lopetti. Ja sitten sen jälkeen vähän niinku, mä siirryin sitten sinne kuntosalin maailmaan. Ja mulla ei ehkä itsellä ole ollut sellaista niinku, mä en ole koskaan ollut kunnon semmonen kilpaurheilija. Tai ajatellut, että mä olen vähän isompi kuin muut. Ja sit
niinku ihan vaan sen takia, koska mä oon tosi lyhyt ihminen. Ja sitten mun lapsen pyöräys lähti tosi niinku myöhäisessä vaiheessa. Tai ainakin mä itse koen niin. Totta kai mä oon aina alkanut vertailemaan itteeni muihin. Koska se on ihan luonnollista. Se vertailu tekee sitä. Ja sitten mä huomasin niinku sen, että kun mulla ei ollutkaan sitä liikuntaa niinku mun arjessa, niin totta kai mä huomasin, että niinku alkaa niinku nousee painoja ja tämmöistä, mutta niinku perus niinku, kun tulee murrosikä ja tietenkin keho muuttuu, niin ainakin omalla kohdalla kävi silleen, että sitä niinku oikein säikähti. Niin säikähti ja niinku, varsinkin koska maailmassa on tehty painosta kuulemma niin perkeleen paha asia, että kun sä menet tuonne terveydenhoitajalle ja sä painat 1,5 kiloa enemmän kuin sä oot painanut viime kerralla, niin sä oot mennyt BMI-rajan yli ja sä oot yhtäkkiä ylipainoinen. Ja tuo painoindeksi niinku heittäkää se helvetti ja terveydenhoitajat vois niinku sanoa kaikille lapsille, että olet täydellinen juuri noin. Jos lapsi niinku urheilee säännöllisesti, syö peruskotiruokaa ja on mukamas sitten niin kuin BMI:n yläpuolella ja on ylipainoinen, niin vittu ihan sama. Mulla on itsellä ollut aivan järkyttävä emetofobia, eli siis oksentamisen pelko, joka on aiheuttanut mulle tämän mun, niin kuin mikä sitten niin sanotusti sitten reväytti tämän koko homman niin kuin paskaksi, että alkoi niin kuin tää mun syömishäiriökokemus sitten tästä, että silloin kun mä urheilin vielä, niin se oli semmoista niin kuin vertailua toisiin kohtaan, että kun mä oon, koska tietenkin osat ihmisistä on mua pidempiä, niin totta kai ne näyttää niin kuin laihemmalta, vaikka ne painaa saman verran vaikka kuin minä. Ja kehotyypit on niin erilaisia, että se paino ei oikeasti, se ei loppupeleissä se ei kerro mitään. Se ei kerro todellakaan mitään. Ja, no silloin se oli vaan semmoista vertailua ja sitten välillä niinku, sit kun mulla loppui se niinku urheilutausta tai siis se harrastus, mä siirryin kuntosaleille. Sitten tuli korona, musta tuntui, että mä olin siellä niinku omassa huoneessa. Sitten mulla oli pakko niinku saada niinku jotain liikettä ja mä aloin silloin käymään tavoitteellisesti lenkeille. Ja sitten kun joku sanoi mulle sen jälkeen, että sä näytät hyvältä, että sä oot niinku, että niinku huomas peilistä, että on vähän niinku karsinut niinku kiloja tai tälleen, niin sitten se niinku just ruokki sitä enemmän ja sitten oli se ajatusmaailma, että hei, että tää niinku toimii. Ja sitten välillä oli sitä, että lopetetaanpa niinku, tai niinku vähennetään sitä ruokaa ja tämmöistä. Ja mulla on ollut tosi semmoista on-off juttua tässä, että sit välillä mä olin taas silleen, että mua ei kiinnostanut yhtään tämmönen asia. Että mä mieluummin vaan niinku, mä tein niinku emetofobia, pelkään oksentamista, perheeseen iskee oksennustauti, niin mitäpä voit niinku olettaa, kun sen jälkeen kun yksi ihminen oksentaa, niin et uskalla syö enää yhtään mitään. No joo. Niin, se laukas sen. Mä muistan sen, että mulle ei itselle tullut se koko tauti ees, mutta mä aloin siitä paniikista ja siitä ahdistuksen määrästä niin oksentamaan ja sen jälkeen mua siis mulle syötettiin siis pilttiä, mehujäätä, ei oikein niinku, mä olin ihan siis todella huonossa kunnossa, ihan vaan sen takia, koska mä pelkäsin sitä oksentamista ja mä en tiedä minkä takia mä oon pelännyt sitä niin paljon. Ehkä mä oon pelännyt, että mä kuolen, se on ollut se niin kun, ajatusmaailma siinä. Ja mä muistan vaan sen, että mut on viety siis sairaalaan ja mä olin tiputuksessa 2 päivää, koska mulla oli niin pahana se mun pelko, koska mä pelkäsin, että jos mä laitan suuhuni yhtään mitään, niin mä oksennan ja mä kuolen. Ja sitten siitä lähti se mun alamäki. Mulla alkoi silloin paniikkioireilu, ahdistuneisuusoireilu vahvemmin ja mä en uskaltanut siis syödä kouluruokalassa. Yeah. Ja mä en syönyt melkein koko lukion aikana kouluruokalassa. Ja nämä oireilut alkoi siis 8-9 luokan välissä. Ja mä huomasin, että mun paino tippuu. Ja mä itkin sitä, että mun paino tippuu, koska mä en halunnut, että mulle käy niin. Mutta sitten joinakin päivinä mä ajattelin, että ei hitto, että mä näytän todella niin kuin isokokoiselta tuolta peilistä. Että niin kuin, tähän on vaan hyvä asia. Mä niin kuin pallottelin semmoisen niin kuin epäterveellisen kehonkuvan kanssa. Nythän mulle on ollut ihan hirveetä se, että kun mä olen siis nyt parisuhteessa ja olin siis silloinkin parisuhteessa silloin, kun tämä lukiotaival alkoi ja tämmöistä, niin silläkin on tosi paljon merkitystä, kenen kanssa sä oot. Että mitenkä sun kehokuva niin kuin vaikuttaa. Koska kun mä oon nyt ollut mun nykyisen kumppanin kanssa, niin mulla on tullut kaikki ne kilot takaisin, mitä mä oon pudottanut silloin
siinä epäterveellisessä ruokailusuhteessa. Mutta se kertoo myös niinku siitä terveestä parisuhteesta, että kuinka paljon niinku hyvää se tuo sun elämään myös ja siitä, että pitää oikeasti itsestään huolta, eikä se ole enää semmoista niinku, siis niinku itsensä niinku ns. Satuttamista tai silleen niinku semmoista itse tuhoista käyttäytymistä, koska itse tunnistan sen, että se on omalla kohdalla se on ollut sitä. Ja se on ollut niinku ihan sitä, että mä oon niinku uhkailtu sillä, että joo, et jos nyt et niinku tee jotain asian eteen, niin sit sä oot siellä osastolla ja siitä ei ole enää niinku paluuta. Ja mulla pitkään meni siinä, että mä niinku ehkä hyväksyin sen tai myönsin sen, että tää on niinku, tai sä oot niinku sairas. Siinä menee, se on tosi niinku iso asia itselle, niinku, että kun vihdoin sit niinku hyväksyy sen, että tarvitset apua ja pitäisi tehdä muutosta. Niin. Mut sitten kun mulla se kaikki paino on tullut takaisin ja se tuli niinku ihan silleen yhtäkkiä. En mä niinku tajunnut sitä. Niin se on mulle nyt ollut shokki ja mä olen nyt tällä hetkellä sellaisessa kierteessä, että pitäisi tehdä itselleen jotain, että olisi parempi, koska itselleen en riitä. Riitän miehelleni, mutta en riitä itselleni. Ja se on semmoista on-off juttua tällä hetkellä, mutta se ei ole niin vakavaa tai niin sellaista sairaaloista kuin silloin aiemmin, koska nykyään ehkä osaa jo niin kuin tiedostaa se, että mikä on niin kuin vähän terveellisempää ajattelua kuin semmoinen sairaaloinen ajattelu. Ja kun on niitä traumoja ja niitä taustoja tästä asiasta, niin sitten herkemmin myös pystyy lankeamaan semmoiseen samaan tilaan. Niin siinä on niin kuin nyt tässä viime aikoina joutunut kyllä siis pitämään niin kuin rimaa korkealla, että ei niin kuin vajoa sinne samoihin ajatuksiin. Et nyt niin kuin huomaa, että kun on vähän aikuisempi, niin pystyy ehkä niin kuin, ja löytää ehkä niitä vähän niin kuin järkevämpiä ja niin kuin rehellisesti niin kuin terveellisempiäkin tapoja. Et silloin aiemmin se on ollut vaan se, että mä ruppeen tämmöiselle ruokailumattomalle dietille, että mä en syö. Mä jätän yhden ruoan välistä per päivä ja mä liikun ihan hirveästi. Tosi tiukalle ruokavaliolle. Mä en syö herkkuja enää ikinä. Ja se ei ole kestävää, koska silloin se on niinku sitä kaikki tai ei mitään ajattelua. Ja sit kun sulla tulee semmonen joku romahdus tai joku ns-lipsahdus, niin sit se maailma on taas ihan niinku ympäri. Ja sit kaikki on taas ihan hirveetä. Mut nykyisin kun se tavoite ei ole niinku, se ei ole ainoastaan sitä niinku ulkonäkökeskeistä, vaan sitä nimenomaan, että haluan voida kokonaisvaltaisesti hyvin. Ja se, että voin kokonaisvaltaisesti hyvin, niin se vaatii sen, että mä pidän mun kehosta huolta, mä pidän mun mielestä huolta. Mä liikun, mä syön monipuolisesti, terveellisesti, riittävästi ennen kaikkea, koska se on niinku se tärkein. Ja mua oikeasti harmittaa se, että kuinka monta vuotta mä oon käyttänyt mun elämästä siihen, että mä oon miettinyt ainoastaan sitä ulkonäköä, ainoastaan sitä painoa, ainoastaan niinku sitä, että mitä mä nyt voin syödä ja mitä mä en voi syödä. Ja laskenut kaikkea ja niin kun, pilannut omaa niin kun, hormonitoimintaa ja kaikkea tommoista. Ja ne ajatukset, niin eihän ne ei ikinä katoa. Ei ne on aina tuolla, mutta niitä on oppinut silleen, että mikä nyt on niinku se sairas ajatus. Ja sit tekee päinvastoin mitä se sanoo. Se on niinku tärkeintä, että jos sun pääkoppa sanoo jotain, niin sit sun pitää tehdä, et kuuntele sitä, sun pitää tehdä päinvastoin. Ja se niinku, niitä on oppinut silleen suodattamaan, mutta kyllä nyt ihan suoraan sanottuna kyllä ne vaikuttaa edelleen niin jokapäiväiseen elämään, mutta siitä on ehkä silleen, sitä on oppinut, omia ajatuksia on oppinut suodattamaan ja sitten just somessakin, niin jos on huomannut, että joo, että tämän henkilön niin kun sisältö nyt triggeröi mua, niin sit ihan oikeasti se on ihan tosi tärkeää, että sit vaan lopettaa seuraamassa. Niinpä, kyllä. Ja no siis kyllähän sitä niin kuin nykyäänkin kuulee sellaisia triggeröiviä juttuja tuolla
ihan lähipiirissä, ihan siis niin kuin somen lisäksi ja niin kuin kaiken muun lisäksi, että eihän se niin kuin hyvältä tunnu, että kun sitä samaa paskaa on syötetty ihan pienestä asti jollakin tavalla ja niin kuin, sitten kun nyt oot aikuinen ihminen ja oot ehkä parantunut siitä entisestä ja niin kuitenkin tajunnut sen, että ei tämä elämä voi niin kuin tällaisella tavalla mennä, että tässä on niin kuin pakko olla niin kuin jotkut raamit kuitenkin, että ei mene ihan niin kuin pelleilyksi tääkin, että on ne tietyt raamit, että liikkuu ja syö ja nukkuu ja voi hyvin, että niin kuin voi kokonaisvaltaisesti hyvin, niin sitten se, että kuulee kuitenkin niitä triggeröiviä kommentteja, että no ihan rehellisesti sanottuna siis itse tässä olen nyt käynyt muutaman kerran kaventamassa haalareitani isovanhempieni luona. Ja no he ovat eläneet siihen aikaan, kun laihuus on ollut ihanteellista ja muuta. Ja heiltä nyt muutenkin aina saattanut minä tai sisarukseni ovat saattaneet kuulla aina jotain kommenttia siitä, että minkä kokoisia me ollaan. Ei tietenkään siis he eivät niinku tarkoita sitä, mutta se tapa, miten, niin, mutta se triggeröi. Niin, ja varsinkin jos on ollut tällainen tausta, menneisyys, niin se triggeröi. Ja niin, mä kävin kaventamassa mun haalareita, koska mä otin tosiaan liian isot haalarit. Kyllä mä oon sitä kuullut mun ukilta esimerkiksi niin semmosia kommentteja, että no, kohtahan niitä pitää sit kaventaa lisää, jos sinä meinaat sitä urheilua lisätä itsellesi. Ja niinku tämmösiä, että joo, kyllä se on se peruna on niin pahasta, että se on niin, siinä on niin paljon sokeria, että niinku puhutaan sellaisesta, niinku, että sinä et voi syödä tätä asiaa, kun sit sinä kuolet. Ajatus. Ylipäätänsä siis oli asia mikä tahansa, mutta kenenkään ruokailuja ei kommentoida. Kenenkään kroppaa ei kommentoida. Ei. Et sit, jos haluat eikä sanota mitään sellaista, että no sä tulet varmaan tänne parin viikon päästä uudestaan kaventamaan noita, jos sä, tai niinku, että nähdään sitten, tai jotenkin tälleen, niin ei kukaan ei ole sanonut mulle nyt tolla tavalla, mutta niin se ajatus oli se, että kun mulle sanottiin, että kun mä laitoin vyön kiinni ja mä totesin, että pitäisi olla enemmän niin vyöreikiä, niin sitten mulle vastattiin vaan, että joo, no kohtahan sun pitää laittaa siihen sitten lisää vyöreikiä, että jos sä meinaat tässä, kun mä olin puhunut, että mä olen nyt alkanut katsomaan vähän, että mitä mä syön ja että mä vähän liikun vähän enemmän, että mä otin Leppävirrallekin sen salijäsenyyden, että mun ei tarvitse niin kuin junnata yhdessä paikkaa salilla ja tämmöistä, niin heti tulee tuommoista kommentointia. Ja sitten varsinkin, että jos on laihtunut tai tiputtanut painoa tai muuta, niin tai sitten toisinpäin. Niin, tai sitten toisinpäin, niin siitä tulee aina jonkinlaista kommenttia. Kukaan ei ole tyytyväinen ikinä. Se, minä haluaisin niinku purkaa stigmaa ton ympärillä, että sit oikeesti seuraava kerran kun tulee tommonen kommentti, niin sit sanot, että tommonen ei ole muuten ok. Et ei se välttämättä mene jakeluun, mutta se on tärkeää, että sen mainitsee, koska eihän he ole vaikka nyt niin kun osannut ajatella sitä tolleen. Niin. Ja ajat muuttuu. Niinpä. Niin kuin toisenlainen kommentti, mikä on ollut aikaisemmin ihan niin kuin täysin normaali ja täysin ok, niin et sä nyt enää sellaista sano kellekään. Niin. Kenellekään ei tässä siis haluta mitään pahaa, halutaan vaan nyt niin kuin purkaa tätä omaa kokemusta ja omaa ajatusta siitä, että mitä on niin kuin kokenut ja mikä vaikuttaa ja mitenkä. Ja on tullut puheeksi just se, että todella paljon ne asiat, mitä tulee läheltä, niin vaikuttaa eniten ja varsinkin niiltä ihmisiltä, joilta ei pitäisi kuulla mitään tollasta. Tai silleen, niin kuin jos esimerkiksi tiedostaa sen, että toisella on ollut rankka menneisyys, niin pitäisi tietää, että ei niin kuin ehkä kommentoida ihan mitä sattuu. Niin. Mut nyt niinku voitaisiin siirtyä taas siihen somemaailmaan, että totta kai sekin niinku on vääristänyt tosi paljon, että siellä kun sä et ikinä tiedä, sä et ikinä voi olla varma, mikä somessa on, mikä on niinku aitoa, todellista ja mikä on muokattu, mitä tämä ihminen on vaikka tehnyt itselleen esteettisiä toimenpiteitä. Sä et voi ikinä olla varma, ellei se ole kertonut niistä avoimesti. Ja se niin kun, että se on se, mitä näytetään, ja se on pelkästään se, mitä näytetään, niin se on jo itsessään tosi haitallista. Sitten jos näkisit vaikka sen ihmisen niin kuin tuolla kadulla tälle normaalisti, niin voisi olla, että sä et edes tunnista sitä. Ja toi niin kuin, se, että selkeästi tämmöistä ulkonäköä
nämä aiheet on tosi arkoja ja on tosi niin kuin, silleen niin kuin, vaikka nämä on jokapäiväisiä juttuja, mutta etenkin some, miten se muovaa meidän ajatuksia, miten vaikka jotkut trendit, mikä oli vaikka TikTokissakin nytten vuosi takaperin tai jotain tämmöistä, se skin-talk-trendi ja kaikki tämmöinen, niin että ihannoidaan oikein semmoista sairasta vartaloa ja semmoista, mikä ei selkeästi ole tervettä ja mikä ei selkeästi ole hyväksi. Ja sitten siellä, kun ihmiset jakaa vaikka, että mitä syön päivässä videoita, niin se saattaa olla tosi haitallisia, jos ei ne ole oikeasti sellaista, niin kun, jos näillä ihmisillä ei selkeästi ole vaikka terve suhde ruokaan, niin se on tosi haitallista. Ja se on myös tärkeää, jos te huomaatte, että selaatte vaikka TikTokia tai somea ylipäätään sen, niin kuin aikaisemmin sanoin, niin sitten lopetatte niiden seuraamiseen. Ja sitten tommonen sisältö, jos tulee vaikka TikTokissa, niin laitatte vaan, että en ole kiinnostunut tai haitallista sisältöä. Ei sellaista sisältöä tarvitse katsoa, mikä ei niinku tunnu itsestä hyvältä ja semmoiselta inspiroivalta esimerkiksi. Ja no näistä sometrendeistä tai näistä, niin joo, toi Skinny Talk, vai mikä se nyt ikinä olikaan. Ja nyt mulla on ainakin pyörinyt paljon tämmöiset, niinku, tai ainakin kun vuosi aina vaihtuu, niin tulee aina nämä, että 75 hard. Mut joo, just se 75 hard ja tämmöistä aina aloitetaan uusi vuosi, uusi minä. Uusi elämä. Hirveet kitudietit ja kauheat tavoitteet ja haasteet. Ja sitten vielä kun mennään kesään kohti, niin kesäkuntoon. Ja siis sulla on 3 kuukautta aikaa saada itsellesi siis kesäkunto. Joo, minua ärsyttää Vituttaako suokin? Vittu, kun se on just semmoista, että oot sä yhtään miettinyt, että sä haluaisit muutosta? No oot varmaan, mutta sä et vaan tee asialle mitään. Tuolla sun kaverit tekee kaiken ja sä näytät sitten vittu merimakkaralta tuolla rannalla, kun kaveris on grindannut vittu 2 kuukautta. Että bikinikuntoon ja siis ois niinku kuvittelis, että tommosesta on oikeesti niinku oikeesti päästetty irti tollasesta ajattelutavasta. Ja luulisin, että niinku hyvinvointivalmentajat ja tämmöiset, jotka siis näitä niinku luo, niin alan ammattilaiset, niin toi on niin silleen, että nyt sanon suoraan, että jos jonkun ihmisen tai jotain niin halusin canceloida somesta, niin se on kaikki tommoset, jotka niin tulee tälleen tyn ja joo, sä pystyt 2 kuukaudessa. Ja 2 kuukaudessa sinä pystyt luomaan itsellesi unelmien kropaan. Nyt aloitat, niin ei itketä sitten rannalla. Joo, silleen ehkä pystyt, mutta onko se kovin kestävä muutos, jos se niin tehdään tälleen niin vaan sen takia, että vitsi, sit mä näytän hyvältä bikineistä. Ensinnäkin kaikki saavat käyttää. Ihan minkä näköinen oot, minkä kokoinen oot vaan, niin kuule kaikki kehot on bikinikroppia, kaikilla on oikeus käyttää niitä. Ja kaikki niinku tämmöistä, niinku, mitä some painostaa aina vuodenvaihteessa, että nyt uusi vuosi ja nyt on aika tehdä töitä niiden sun tavoitteiden. Onko sulla tullut sitä Hairboxan Supergreen juttua? On. Ota 1 skuupillinen, sekoita veteen, joo joka päivä. Mulla ei ole ikinä ollut näin hyvä olla. Turvotus on loppu. Heti lähti turvotus ja leukalinjatkin terävöittyivät ja minä en ollutkaan lihava. Minulla oli vain kortisolitasot liian korkealla. Otin Hairboxan Supergreenia. Oikeesti kohta tulee joku tekijäoikeusjuttujen, että haastaa meitä johonkin oikeuteen. Usko ihan oikeesti, kun en mä usko, että toi toimii. En mäkään. Siis ensinnäkin... Joo, siis mä tiedän, mulla on läheinen, joka on ostanut kyseistä tuotetta. Kaikkea sitä ihmistä kaikkea sitä ihmistä ostaa. Kaikkea sitä ihmistä uskoo myös. Kaikki mahdolliset, mikä nyt oli Ozempikki, hän on ollut kovassa huudossa ja... Pitäisikö ottaa testi? Ei todellakaan. Mä kuuntelin siis BFF-podia ja siellä puhuttiin just tästä aiheesta, niin joo, ei tullut kyllä semmoista fiilistä, että yes, I want to try that. Joo, ei mutta niinku... siitä 75 hard haasteesta. Itse tässä kokenut konkari. Mutta siis kokemusasiantuntija. Meikäläisellähän on ollut tämmönen viime keväästä asti tämmönen fiilis, että itselle pitäisi tehdä jotain. Pitäisi suorittaa ja tehdä itsestään niin kuin parempi ihminen. Pitäisi pudottaa painoa ja pitäisi näyttää hyvältä, olla urheilullinen ja päläpälä. Ja mullahan on ollut tämmöinen valmennuskierre. Viime vuonna aloitin yhdessä valmennuksessa ja se oli henkilökohtainen valmennus. Mä olin siinä noin 4 kuukautta. Ja se toimi alkuun tosi hyvin. Mutta sitten jossain vaiheessa mulla tuli enemmän taakaksi se valmennus kuin se, että mä
suoritin niitä asioita, mistä piti tulla mulle niinku rutiineja. Mä lopetin sen. Ja ihan vaan siis sen takia, koska mä huomasin, että mä alan niinku, mun elämäntavat, ei ne muuttunut, ne vaan meni semmoiseksi kieltämiseksi. Että sä et saa tehdä tätä, sä et saa tehdä tätä. Mulle tuli se ajatusmaailma, että nyt kun mä oon jollekin toiselle mun elämäni velkaa, koska mä maksan hänelle, että hän pitää mut pystyssä ja mun elämä toimii. Ja no se loppui sitten siihen ja sitten mä olin kesän ja syksyn ilman mitään ja vedin kesän ihan silleen go with the flow, good feelings ja näin. En treenannut, söin hyvin ja yritin liikkua silloin ja tällöin ja tälleen. Ja sit syksyllä tuli semmonen, että ei vittu, mun on pakko. Nyt niin mä näytän ihan siis, en kestä itteeni ja otin taas uuden homman ja eri valmentajalta ja no se toimi taas ihan hyvin siihen asti, kunnes sitten mulle tuli taas se ajatus, että tää on niinku, että nyt mä kiellän iteltäni liikaa ja että jos mä kiellän, niin tää ei muuten varmasti niinku tuu onnistuu. Ja niin. Et mä oon tämmöisessä kierteessä ja mähän on siis, nyt sitten olin koko loppusyksyn, se oli siis semmoinen 8 viikon kestävä juttu. Ja no sit mä olin sitä mieltä, että mä en nyt ota mitään, että mä yritän niinku itse käydä salilla ja yritän itse vähän katsoa, että mitä mä syön ja tämmöstä. Ja no siihen oltiin sitten niinku koko loppusyksy, talvi. Ja tammikuussa mä sitten aloitin. Mulle tuli hirveästi näitä videoita tästä kyseisestä trendistä ja mä ajattelin, että tämähän voisi olla niinku ihan kivaa, koska mä tykkään haastaa itteeni. Et tää ei ole semmoinen, että mun pitää maksaa kenellekään ja mä en niinku liity toiseen ihmiseen tästä niinku millään tavalla. Ja ehkä siinä on ollut se, että on se valmentaja, niin sitten tuntuu, että on koko elämänsä velkaa sille valmentajalle, että sitten niinku tai silleen, että jos se ei mene sille. Niin. Silloin se ei yleensä ole vaan oikea valmentaja. Niin sitten aloitin tämän haasteen. Kumppanini lähti armeijaan, niin sitten ajattelin, että tässä on hyvä tapa nyt sitten testata tätä myös, että mitenkä minä pärjään yksin. Että tässä vähän samalla semmoista haastetta. Ja oli samat säännöt kuin varmaan kaikilla muillakin, että 10 000 askelta ja vettä 2 litraa päivässä ja 2 treeniä päivässä ja mä en kieltänyt itseltäni alkoholia enkä herkkuja, koska mä tiesin heti, että mä lankeen niihin, jos mä kiellän sen. Ja sitten on ollut kalorivajetta ja että syö protskuu tietyn verran päivässä ja koittaa nukkua hyvin ja tämmöstä. Ja se toimi itse asiassa mulle tosi hyvin. Mä tykkäsin siitä. Tietenkin mä vähän modasin niitä, koska mä tulin kipeäksi ja sitten no arki on välillä tämmöstä hektistä, niin ei ihan niinku 2 treenille per päivä päässyt. Voin sanoa, että tuli niinku hyvä fiilis. Niin, ja se on tärkeintä, se on se mitä haetaan. Niin, ja tarkoitus ei ollut tosiaan siis alun perinkään, niin kun mä oon sanonut kaikille, että mä haluan tehdä pysyviä uusia elämäntapoja. Niin. Että mä haluan tehdä elämäntapamuutoksia ja tää haaste on ollut sitä varten, mutta tietenkin siinä on ollut taustalla se painon jojoilu ja semmonen, että pitäisi olla niiden ihanteiden mukainen ja tämmöstä. Ja no sittenhän tämä kaatui tämä haaste. Mä kerkesin ehkä mitenköhän pitkään. No menin mä yli puolen välin. Ja sitten tuli semmoinen viikonloppu, että mulla ei ole mitään mahkuja siis niinku vaikuttaa siihen, että mitä mä syön, mitä mä niinku, niihin asioihin en pystynyt silleen vaikuttaa. Oltiin toisella paikkakunnalla ja eri ihmisten kanssa ja tämmöstä. Ja sit se vaan niinku kaatui siihen ja nyt on ollut 3 viikkoa vähän silleen niinku pehmeänä. Mut se ehkä oli sun kohdalla se ongelma, että sä nyt heitit niinku hanskat tiskiin ehkä vähän liian helposti. En halua syyllistää, mutta silleen niinku, että koska elämässä tärkeintä on joustavuus. Ja se, että nyt jos joku viikonloppu menee eri tavalla kuin mitä sä oot ajatellut, niin sit vaan palaisi niihin rutiineihin ja palaisi ja olisi niinku semmoista armollisuutta, semmoista niinku tervettä armollisuutta ja silleen, että sinne mahtuu niitä poikkeuksia. Niitä voi olla useamman kerran viikossakin, mutta jos se pohja on niinku kunnossa, niin silloin ne muutokset olisi niinku kestäviä. Ja se ajattelu, että ja ylipäätänsä minun mielestä semmoinen niinku ajattelutapa, tai mitä itse olen oppinut ja mikä niinku itselle ehkä kolahtaa, on se, että jos sinä haluat tehdä sen muutoksen, niin sinä teet sen sun niinku oman niinku henkisen hyvinvoinnin eteen ja sen niinku kokonaisvaltaisen hyvinvoinnin eteen, etkä pelkästään sen, että miltä sä nyt näytät ja että sä oot tyytymätön siihen, koska sun pitää ekana hyväksyä itsesi näin
Ja sitten tehdä koko ajan niitä muutoksia ja tekoja ja sen eteen, että sä pystyt niinku olemaan kokonaisvaltaisesti tyytyväinen. Mä voin sanoa siitä viikonlopusta vielä sen verran, että siis sen jälkeenhän mä otin se seuraava viikon vielä ihan samalla tavalla, miten mä olin aiemminkin. Ja mä olin päättänyt, että se ei lopu, mut sitten mut valtasi joku semmonen yksinäinen olo. Mä en tiedä, siis Aatu oli kiinni ja sitten se ei ollut hetkeen ollut siis pitkään aikaan kiinni, niin sitten kun täällä hiihtolomat alkoi ja kaikki lähti kotikoteihin ja meillä kun ei ollut nyt viime aikoina ollut koulua perkele yhtään ja mä olin täällä yksin, niin mulla valtasi joku semmonen niinku yksinäisyyden tunne ja sit mä huomasin sen, että mä aloin niinku palaamaan siihen naposteluun takaisin ja että sitten niinku sitä ruoka-asiaakaan ei niinku tehnyt mieli edes hahmottaa. Ja niin, se on ehkä semmoista niinku mä tiedän, mulla on tunneperäistä syömistä ja siitä mä haluan päästä eroon. Myös. Niin sitten mä ajattelin, että no mä oon nyt lomalla, että mä otan tämän vähän rennommin, mutta sitten sen jälkeen on ollut vähän vaikeaa päästä niihin rutiineihin. Kyllä mä oon siis treenillä käynyt aktiivisesti ja tälleen. Ja mähän on siis syönyt samoja asioita, mitä mä oon syönyt silloinkin, mutta mä en ole vaan nyt mitään laskeskellut tai muuta. Ja ihan yllättävän niin kuin huomata silleen, että miten paljon se vaikuttaa mieleen, ja, koska mua ärsyttää se, että se vähän niin kuin keskeytyi ja se oli ehkä semmoinen, en mä sano, että se oli mulle liian niin kuin helposti hanskat tiskiin, koska mähän olin luovuttamassa jo heti ensimmäisenä päivänä. No joo. Että on siinä aika pitkään sit jaksettu. On. Että mähän ensimmäisenä päivänä itkin ja soitin niin Aatulle, että mitä mä voin syödä ja mitä mä voin tehdä ja miten tämä päivä nyt tästä kuluu, että mä luovutan tän nytten. Niin, ja mä oon joka kerta, kun mä oon ollut viihteellä esimerkiksi, niin mä oon ajatellut, että no niin, mä oon nyt ihan paska ihminen, mä oon kussut tän homman. Mutta mä oon seuraavana päivänä jatkanut johdonmukaisesti uudelleen samalla tavalla kuin aiemmin. Mutta se yksi viikonloppu nyt sitten jotenkin triggeröi niin pahasti, niin, että ehkä siinä oli taustalla sit kaikkea muutakin. Et se ei pelkästään ollut se, että nyt meni tää viikonloppu, vaan sitten just on niin kun elämässä kaikkea muutakin, mikä vaikuttaa siihen, että sitten asiat ei aina mene silleen, mitä on suunnitellut tai mitä haluaa, ja sitten alkaa vaan moittia itteensä siitä, että nyt on epäonnistunut, ja sitten siitä on vielä vaikeampi päästä niin kun jatkamaan ja päästä niin kun mutta niin kuin itse voisin siis tästä niin kuin sanoa, että jos haluaa kokeilla, niin tehkää itsellenne sopivat säännöt, mitkä sopii teidän elämän raameihin. Että älkää lähtekö yliajamaan missään näissäkään asioissa. Niin. Ja itse todella tässä nyt justiinsa olen päättänyt, että koska mä en ole luovuttaja-ihminen ja siinä oli kaikkea muutakin, ei ollut pelkästään siitä kiinni, ettenkö olisi voinut niin kuin jatkaa tai ei olisi ollut itsekuria jatkaa välttämättä, siinä oli kaikkea muutakin. Niin mä ehkä nyt niin kuin aloitan jonkinlaisen, vähän samankaltaisen, mutta silleen soft tai medium. Se on glow up. Ai glow up. Mä olen nyt keksinyt tälle uuden nimen glow up ja tässä nyt tavoitteena siis samat jutut, mutta silleen, että mä oon paljon armollisempi itselleni ja niin kun vähemmän päiviä, vaikka me puhuttiin mun kumppanin kanssa tästä asiasta, että eihän siinä tarvitse olla mitään päämäärää tai päivämäärää, mutta mua se helpottaa, että siinä on joku päivämäärä. Niin. Esimerkiksi vaikka kihlajaiset. Koska mä pääsin todella pitkälle siinä 75 Hardissa. Ja mä oon tosi ylpeä. Mä tiedän, että mä olisin päässyt vielä pidemmälle, jos mä olisin vaan pitänyt pääni silloin sen yhden viikon, mutta kun yksinkertaisesti siis pää ei kestänyt yhtään mitään. Niin. Ja minä muistan, että kun sä sanoit, että sä aloitat sen haasteen, niin miehän sanoi sulle, että itse en ole näiden haasteiden fani ja silleen, että koska se on niin sellaista säntillistä ja niin semmoista, että tosi tiukkaa ja tarkkaa, että se sopii joillekin, en mä sitä kiellä, mutta kaikille se ei sovi. Ja plus, että jos se ero siihen, että minkälaista elämää sä oot niinku ennen sitä haastetta elänyt, on tosi iso siihen haasteeseen verrattuna, niin se muutos on ehkä liian niinku radikaali, liian nopea. Että sit se on just sitä kaikki tai ei mitään ajattelua. Ja sit jos kerran ns. Mokaa, mikä mun mielestä ihan siis inhimillistä, jos joustetaan. Säännöistä joustetaan. Niin on sen siis siinä puolen niinku haasteen aikana on tullut joustettua useammassakin asiassa. Niin se on mun mielestä tervettä. On syöty yli niiden tiettyjen juttujen, mitä on laskenut ja on juotu alkoholia paljon
on syöty karkkia paljon. Mun siskot kysyi multa yksi viikonloppu, että miten sä voit syödä karkkia, kun sulla on tää haaste. Mä että no en mä iteltäni kieltänyt karkin syömistä. Mä voin syödä vaikka joka päivä karkkia, kunhan se vaan pysyy niinku balanssissa. Mä oon myös nähnyt somessa myös, että miesoletet tekee vaikka tätä haastetta. Itse ei ole niinku, silleen läheistä kosketuspintaa, mutta kyllä se niinku yhteiskunnassa ehkä miehet ihannoi sellaista lihaksikasta, urheilullista, sporttista. Niin ja mun kokemukset on taas silleen, että ihannoidaan myös semmoista, että on painoa myös. Että ei olla mitään semmoisia hentosia keppejä. Joo, tai sellaisia. On niin kuin just, on silleen, kyllä nyt kun vaikka itsekin mitä tulee vastaan somessa, niin siellä on semmosia lihaskimppuja ja on. Silleen niinku, mut kun ei oikeastaan oo sellaista niinku, että mitä niinku miehet niinku varsinaisesti ihannoi. Musta tuntuu, että se on se penkkitulos ja iso haba. Jep. Mutta tää on tosi pinnallisesti sanottu ja tosi niinku pintapuolista, kun ei oo just sitä kosketuspintaa sinne. Mut kyllä minä muistan just niinku entisestä parisuhteesta, että kyllä sillä mun niinku eksälläkin oli silleen selkeästi tosi paljonkin ulkonäköpaineita. Joo. Mikä oli mulle ehkä silleen uutta tai silleen, koska ei ollut niinku just silleen aikaisemmin niinku noin läheisissä niinku, tai ei ollut niin läheistä niinku miespuolista henkilöä, paitsi sitten tietenkin omat veljet, mutta ei niinku ole puhuttu tommosista asioista. Niin sen ehkä huomasi, että kuinka niinku, että se voi olla myös niinku tosi toksisella tasolla niinku miehelläkin ja silleen, niinku, silleen eikä sitä pidä mitenkään niinku ei niin, mutta kun ei puhu siitä yhtä avoimesti ja silleen, niin se oli mun mielestä tosi niinku jotenkin pysäyttävää myös huomata, että et ei vitsi, että tää on niinku, tää on ihan niinku universaali asia, että tää ei ole niinku pelkästään naiset nyt ehkä puhuu tästä enemmän ja mun mielestä on ollut kyllä hienoa huomata, että miten niinku miehetkin on tullut niinku somessakin vaikka ulos niinku omien syömishäiriökokemusten niinku kanssa tai tämmöisiä, koska se on tosi tärkeää. Niin. Ja varmasti monet niinku ajattelee noin ja mitä niinku, se on myös hienoa, että mitä niinku, no ei se ei ole hienoa, että yhä nuoremmat on niinku somessa, koska siellä on tosi haitallista sisältöä, mutta se, että ne näkee myös ton puolen, niin sit ne ei ehkä ajaudu sinne samaan kierteeseen mahdollisesti, mihin saattaa joutua. Ja kyllä toi niinku, siis some on mun mielestä suurin on niinku, se. Varsinkin ja sitten tietenkin, että mitä niinku itse itselleen ns. Asettaa tavoitteita ja sellaisia tiettyjä, että mihin malliin pitäisi mahtua mukamas ja kyllä niinku nykyisin osaa suodattaa tosi hyvin just niitä kommentteja ja silleen ei paljon hetkauta, koska musta tuntuu, että mä oon kuullut kaiken, mutta itsehän on se niin kun henkilö, joka puhuu kaikista rumiten itselleen. Niinhän se on. Mä oon vaan tullut sit siihen pisteeseen ja tulokseen, että mulle ei valmentajat sovi. Mähän siis otin tähän haasteen ohelle, sit kun haastetta oli puoliväli about kerrallaan takana, siis valmentajan. Ihan vaan sen takia, koska musta tuntuu, että multa puuttuu se valmentajan tuki, että mä teen asiat oikein. Mutta musta tuntuu, että tää haaste kaatui myös sen takia, koska mä otin sen valmentajan, koska sit mä aloin elämään taas itse sille valmentajalle. Niin, mä en tiedä, auttaisikohan semmonen pelkkä mentaalinen tuki, joku niinku tämmönen, ihan niinku muu kuin niinku valmentaja valmentaa, vaikka niinku terapia. Terapia tekee hyvää kaikille, vannon sen nimeen. Niin. Ehkä siis, mua ehkä vaan itteni niinku alkaa siinä kohtaa, niinku, en tiedä voiko mä sanoa triggeröimään, mutta siis se, että kun mulle luodaan niinku ruokavalio, niin, ja mä oon tottunut siihen, että mä syön 80/20 ja niin, mä syön silleen niin kuin musta itsestä parhaammaksi tuntuu, että mä seuraan, tai niin kuin aiemmin mä seurasin pelkästään sitä proteiinisaantia. Mutta sitten kun mä menen valmennukseen, niin mun pitää seurata hiilaria ja mun pitää seurata rasvaa. Ei todellakaan siis tarvitse. Tavallisen ihmisen ei mun mielestä tarvii olla niin ehdoton, ellei sulla ole oikeasti joku sellainen
terveydellinen syy nyt niin kun päästä tähän tiettyyn pisteeseen, mutta kun nykyisin somessa just ihannoidaan sitä fitnessurheilua ja tää fitnesskulttuuri on jotenkin noussut viimeisen reilu 5 vuoden aikana ihan tosi isoksi jutuksi. Ja jotenkin ihannoidaan sitä, että tavallinen ihminen elää kuin fitnessurheilija. Niin. Ja fitness on urheilu ja sä niinku tähtäät siihen suoritukseen, sinne kisalavoilla. Ja se on myös hienoa, että sitä stigmaa rikotaan, että ne fitnessurheilijat itsekin kertoo sitä, että se on vain hetkellinen tila, se ei ole tervettä, se tehdään sen kilpailusuorituksen takia, mutta mun mielestä siinä kohtaa on tehty virhe, että on jaettu niinku liikaa, vaikka siinä kun ollaan sillä dietillä ja näin. Niin. On jaettu liikaa sitä sisältöä siitä, koska se on tosi haitallista ja jotkut nuoremmat ottaa siitä mallia ja alkaa elää itse samalla tavalla, vaikka ei ole mitään tuommoista niinku kilpailullista tavoitetta. Et perus urheileva ihminen ja syöt riittävästi ja kasvat, oot nuori ja näin, niin se on niinku ihan riittävästi. Ei tarvii niinku pyrkiä sinne niinku siihen samaan elämäntyyliin, mitä se fitnessurheilija, kenellä on se selkeä päämäärä sen jutun kanssa. Ellei sitten itsellä ole tämmöisiä tavoitteita, mutta sit ei lähde itse toteuttamaan sitä, vaan siihen kyllä sit oikeasti tarvitaan sitä ammattilaista. Mutta joo, ehkä se valmentaja, minkä takia mä halusin sen, niin siihen oli vaan se, että mä teen varmasti kaiken sillä mahdollisimman oikein. Ja että mun treenit tuottaa tulosta, koska onhan se vaikeaa itse mennä tonne silleen, no heiluttelenko mä tässä nyt vähän bakarapotkuja vai mitä mä teen. Mutta voisithan sä ottaa pelkän siis treeniohjelman? On otettu. Me puhuttiin tästä valmentajan kanssa, että mä en halua häneltä muuta tukea kuin vaan hyvä. Nämä, mutta silti minä koen, että tämä nyt on ehkä ajanut minut taas tämmöiseen stressin partaalle, että kun minun pitää nyt elää sit häntä, tai kun hän on koko ajan kiinnostunut, miten mulla menee, ja mä oon silleen, en jaksa niinku puhua sulle koko ajan. Mä tuun kyllä sit, kun mulla on ongelma, niin mä tulen kysymään, mutta me olemme siis puhuneet myös kaiken maailman jutuista. Esimerkiksi nyt mulla loppuu tää valmennus nyt tässä huhtikuussa, koska mulla ei ole siis taloudellisesti tällä hetkellä niinku rahaa maksaa. Me nyt paneudutaan tässä kuukauden aikana siihen, että mä saan varmasti kaiken tarvittavan tiedon, mitä mä tarvitsen, että mä pystyn jatkamaan tulevaisuudessa itsenäisesti ja että treeniohjelmat mä otan talteen ja tämmöistä niinku vinkkiä, että nyt mulla on semmoinen henkilö, jota mä voin kysyä, että hän esimerkiksi kertoo mulle, että miten mä voin voida hyvin treenata TMS ja ryypätä opiskelijatapahtumissa. Mutta niinku, ehkä se vaan se vertailu muihin on semmoinen niinku, mikä vaan niinku aiheuttaa tämmöistäkin ajattelua, että pitää tehdä itsestään tietynlainen ja ei ole tyytyväinen itsensä. Tai jos on tyytyväinen itsensä, niin sit saa semmoisen kommentin, mikä sitten aiheuttaa sen, että no enkö mä olekaan niinku hyvä nyt tällaisena, vaikka mä itse tunnen olevani tällaisena hyvä. Niin, no, mä vertaan itseäni tosi paljon muihin ja siitä pitäisi päästä irti. Kaikkien muidenkin pitäisi päästä siitä irti. Se ei ole tervettä, mutta se on välillä myös hyvä verrata, mutta isolla tasolla se ei ole hyvä. Niin. Mä en ehkä koe, että mä vertailisin itteeni muihin enää niin paljon, mitä silloin niin kuin aikaisemmin on. Mutta mä huomaan semmoista kaavaa, että tulee vertailtua niin kuin tämänhetkistä vaikka niin kuin ulkomuotoaan siihen tosi sairaaseen, ja sehän on tosi haitallista niin kuin mielelle, koska mä voin tällä hetkellä paljon paremmin, mitä vaikka puoli vuotta sitten, milloin meni taas tosi huonosti, tai silloin 4 vuotta sitten, milloin meni ihan tosi huonosti. Niin mulla on tullut tällaisia niin kuin pätkiä niin kuin on-offina, ja sitten se, että kun se keho vaikka muuttuu, edestakas seilaa kaikki asiat, niin se on mielelle tosi rankkaa, koska se ei kestä sen muutoksen mukana. Ja nyttenkin mulla on ollut tosi vaikeaa sen suhteen, että kun on päässyt siihen terveempään niin kun ulkomuotoon, terveempään kehoon, niin se, että kun mieli ei niin kun kestä mukana, niin on joutunut tosi paljon tekemään semmoista itse-reflektointia ja sitä, niin kun, että sä et halua mennä takas sinne. Koska mä huomaan, että se, että kun mä keskityn niin kun muihin kuin niihin ulkoisiin asioihin, niin mä oon vaikka saanut mun
persoonallisuuden ihan eri tavalla takas. Mä jaksan tehdä asioita, vaikka on muita niin kuin hankalia asioita elämässä, niin ihan eri tavalla se jaksaminen on ihan eri tasolla. Mä pystyn oikeasti niin kuin nauramaan ja silleen olla, koska itse on niin kuin tosi sosiaalinen ihminen, niin se, että silloin kun on oikeasti se on ollut niin kuin sitä, on tavoiteltu vain sitä ulkomuotoa ja se on ollut ainut asia, millä on väliä, niin sille en mä jaksanut puhua kellekään, en mä jaksanut nähdä ketään. Sille, että tää on niin kuin, sille asiat on niin kuin tolta kannalta nyt paljon paremmin kuin siis moneen vuoteen. Ja se mua niin kuin harmittaa kaikista eniten se, että kuin monta vuotta on niin kuin tuhlannut just siihen, että on ajatellut vaan niitä niin kuin ulkoisia juttuja, koska tärkeintä se on se, että mitä sä oot niin kuin sisältä ja se, että sä oikeasti jaksat ja sä pystyt nauttimaan, sä pystyt nauramaan, sä pystyt näkemään ihmisiä, olla sosiaalinen ja siihen niin kuin, vaikka välillä sit tekisi mieli niin kuin mennä takaisin ja silleen sit oikeasti pitää niin kuin pysähtyä ja miettiä silleen, että miettii oikeasti niitä hetkiä, kun on oltu ihan niin maassa. Niin. Mietit, haluat sä oikeasti takas sinne? Et vittu halua. Ei. Et nyt kaikki on niin paljon paremmin ja silleen... Joo. Se on kuva vaan niin vääristyy. Niin se vääristyy, mutta nyt siis oikeasti tosi paljon joutuu tekemään kyllä töitä sen eteen. Nyt varsinkin kun tulee kesä ja näin pidetään taas lyhyempää vaatetta, että pitää siis se, että hyväksyy itsensä ja se, että kun meissä on niin paljon muutakin kuin se, miltä me näytetään. Niin, se on tuolla sisäisesti kans. Niin, ja se on niin paljon tärkeämpää myös. Niin on. Ja sen haluan kyllä muistuttaa kans kaikkia siitä, että älkää oikeasti vertailko itseänsä muita. Älkää uskoko kaikkea, mitä näette somessa, koska se ikinä voi tietää, mikä on todellista ja mikä ei. Ja keskittykää mieluummin, jos olette vaikka urheilijoita, niin keskittykää siihen, että miten te voitte tehdä mahdollisimman hyvän suorituksen, eikä siihen, että miten te voitte näyttää mahdollisimman paljon urheilijalta. Niin. Se pitää vähän keikauttaa sitä. Ja sitten se, että onko sillä ulkonäöllä loppupeleissä niin paljon merkitystä. Se ei kuitenkaan, se ei määritä sua ihmisenä. Sen ei pitäisi leimata sinua mihinkään asemaan tai ryhmään tai mihinkään. Niin, en tiedä. Tässä mielenkiintoisia näkökulmia, kysymyksiä, mielenkiintoista. Tästä voisi puhua vielä lisää, mutta... Joo, ehkä me myös voidaan tuoda jossain vaiheessa enemmän just esiin sitä omaa kokemusta, ja kun itselläkin se on oikeasti monta vuotta kestänyt show ja näin, niin se, että jos mä pystyn mun omalla kokemuksella, omalla esimerkillä pelastaa jonkun toisen, auttaa edes yhtä ihmistä, niin se on mulle jo niin kun, se on mulle jo iso voitto. Ja se, todellakin. Että myös uskaltakaa puuttua, jos niin kun vanhemmat ihmiset esimerkiksi kommentoi tai sanoo loukkaavasti, sanokaa, että toi ei ole ok, koska maailma muuttuu ja ihmisten pitää muuttua sen mukaan. Kyllä, ja no mä mietin tässä, että voisi ihan loppuun keskustella vielä ihan siitä, että miten näitä ulkonäköpaineita niin voisi silleen, tai siis miten niistä voisi niinku irrottautua, että kun ne tietenkin jyllää tuolla päässä, niin millä tavalla esimerkiksi itse tai pystyy niinku päästää irti edes vaikka hetkellisesti niistä paineista. No tärkein on mun mielestä se, että ei altista itseänsä semmoiselle sisällölle. Sitä ei voi painottaa yhtään liikaa. Ei voi. Ja sitten ylipäätänsä se, että puhuu itselleen kauniimmin. Koska mieti, jos niin kun on hirveästi paineita ja silleen, niin ei kukaan ihminen sanoisi sulle semmoisia asioita, mitä sä sanot vaikka itse itsellesi tai kuin ankara sä oot itsellesi. Pitää oppia siihen niin kun puhumaan itselleen nätimmin
ja oppii niin kun arvostamaan niitä piirteitä, mitä sulla on, eikä aina tavoitella jotain, mitä sulla ei ole. Niin. Se on niin kun ehkä se kaikki kaikessa. Ja ei niin kun, tavoitella jonkun toisen ulkomuotoa, koska se ei välttämättä se ole realistista. Sä et tiedä, mitä sielläkin taustalla on ja onko sillä ihmisellä vaikka oikeasti hyvä olla, vaan koska se näyttää tolta. Ja silleen, se niin kun keskitytään asioihin, mitkä ei ole sidoksissa meidän ulkonäköön. Ja se, että liikutaan sen takia, että se on kivaa ja ruoka on polttoainetta. Ruoan pitää olla myös nautintoa ja sen pitää tuoda myös sitä hyvää oloa. Jep. Ja, niin kuin ja saa irrotella. Kyllä. Ei tarvii olla ehdoton. Mun mielestä se on niin kuin kaikista tärkeintä, että mitään ei pidä kieltää. Semmoinen joustavuus. Joustavuus. Tietenkin kyllä. On asian erikseen, jos sä nyt olet joku fitnessurheilija tälleen, mutta tämmöiselle tavan pulliaiselle ei ole mitään väliä siinä, että onko sitä riisiä nytten tasan se grammamäärä vai onko sitä nyt enemmän. Onko sitä nyt enemmän? Niin no ehkä vaan se, että on itselleen armollisempi. Ja jos sitä somea nyt sitten seuraa ja sieltä tulee semmoista matskua, niin just jättää sen joko katsomatta tai sitten tarkkailee sitä kriittisesti sitä materiaalia, että hei, että onkohan tämä nyt niinku aito ja alkuperäinen vai onko tämä käynyt tuolla Turkissa vähän veitsen alla vai tai sitten, että näyttääkö tämä ihminen nyt tässä videossa ihan kaikkea. Että... Niin vai onko tämä tekoäly? No, niin, sitäkin voi nykyisin kyseenalaistaa aika paljon. Mutta ihan oikeasti. Niin voi. Että kriittinen someen tarkastelu, armollisuus, joustavuus, puhu itsellesi kauniimmin. Mikä se ensimmäinen oli, mitä sä sanoit? Unohin jo. Se, että älä seuraa käyttäjää. Niin, älä seuraa semmoista triggeröivää kontenttia. Niin. Nämä on tosi vaikeita aiheita, mutta mun mielestä tämmöisistä aiheista ei voi niin kuin puhua liikaa. Ei niin. Koska ne on nykyisin niin siis normaalia ja harmillisesti. Ja varmasti joskus tullaan tekemään tästä toinen jakso, mutta tältä erää. Me puhuttiin nyt ehkä todella paljon vaan niinku kehosta. Me ei puhuttu esimerkiksi niinku kasvojen. Niin, ja semmoisista niinku ehkä niinku meikkaamiskulttuurista. Mutta me ehkä tuotiin enemmän semmosesta, niinku mikä koskettaa meitä. Jep. Vaikka kyllähän siis niinku tämmönenkin muunlainen kauneusihanne tai niinku semmoinen kauneuteen liittyvä kosmetiikkaa homma ja tämmöiset jutut myös liittyy meihin todella vahvasti ja sellaiset, mutta me puhutaan niistä joskus myöhemmin lisää ja kyllä nyt jokainen joka meikkaa, niin sillä on varmasti jonkinlaisia juttuja tuolla mielen päällä myös. Että vaikka ei ole kehollisesti. Ja niin olisi ihanaa kuulla siis miesten näkökulmaa myös. Laittakaa ehdottomasti viestiä ja ehkä voidaan sitten niin kuin tuoda sitä näkökulmaa enemmän esiin, koska itse ei pysty niin kuin puhumaan miesoletettujen puolesta myöskään, koska asiat koetaan niin eri tavalla ja tasolla ja tietenkin se on tosi yksilökohtaista, mutta tässä jaksossa nyt puhuttiin enemmän tämmöistä meidän elämää koskettavasta ja vähän silleen pintaraapasulla. En nyt tietenkään halua kaikkea myöskään jakaa, ainakaan tässä vaiheessa, että ehkä sitten joskus myöhemmin, mutta toivottavasti viihdyitte. Ja toivottavasti herättää myös keskustelua, koska se on aina tervetullutta ja myös semmoista niin kuin ehkä itse tutkiskelua myös, että miten niin kuin asioita vois ehkä, tai miten asioihin voisi suhtautua vähän positiivisemmin ja vähän avoimemmin mielin. Ja joo, oliko se siinä? Oli varmaan. Minulla on vähän editissä sitten töitä. Mutta kyllä, ehkä me tänään nyt päätämme tämän jakson tähän ja palataan ensi viikolla sitten uusiin aiheisiin ja ottakaa meidän somet haltuun ja laittakaa meille palautetta. Saa laittaa täällä, saa laittaa YouTubessa tai siis TikTok, laittakaa missä vaan, laittakaa Spotifyssa, YouTubessa, ihan kaikkialla. Mä nyt ajattelin, että tämä video menee vaan Spotifyhin, mutta kyllähän tämä menee YouTubeenkin. Mutta
näkyillään ja... ja Joo, kuullaan taas. kuullaan taas. Hei Moi moi. hei!